Morjesta, morjesta. Tervetuloa kanavalle. Matti kertoo tarinan kuvauksista, joka saat tänään. Ja tänään hän on siis 19.3.2021 ja olin kuvaamassa BMW 545e:n, eli 394 hevosvoimaisen ladattavan hybridin viitossarjan Bemarin, jossa on 7-sarjasta lainattu voimalinja, joka sama voimalinja on myös käytössä tuolla X5 puolella, X-Drive 45e-mallissa. Niin tuolla Serenan Espoon Korpilammen maastoissa sitten päätin ottaa kopterikuvaa ja sitten siirsin sitä kopteria ja yleensä mä hyvin tarkkaan katoin, että jos on puita, niin että se kopteri on sitten niiden yläpuolella, vaikka se kuva tietysti tai kohde on aika pienenä. Ja mä siirsin sitä kopteria sitten taaksepäin ja en kumminkaan ollut niin tarkkaan katsonut, kun siinä Korpilammella on sitä mäkiä ja tuommoista kukkulaa. Niin ne puut olikin sitten tuottaisi korkeammalla ja sitten se kopsahti sitten puuhun se kopteri ja jäi sitten puuhun ja aika pitkään tein hommia sitten siinä rinteessä. Onneksi sen tämä yhteys säilyi, eli kopteri oli niin kuin käynnissä ja yhteys sinne ohjaimeen ja kännykkä oli olemassa, että mä näin sitten sen, pystyin katsoa, että miten mä sen peruutin sillä. Ja vielä siis kävi silleen, että oli tämmöinen sportmode päällä, että se meni huomattaa paljon nopeammin sitten se kopteri kuin sitten se olisi normaalismoodissa tai sinemoodissa. Ja tosi monta kertaa sitten pystyin onneksi katsoa, että riitti akussa virta, oli just vaihtanut akun sinne kopteriin, niin että minne se menee, että tunnistaa niitä puita. Vaikea tietysti tunnistaa, kun on siellä korkealla ja katselee ja yrittää löytää. Ja loppujen lopuksi tajusin, että hetkinen, että tuossa on vielä tuo kamera päällä, että mä käännän sen kameran alaspäin, niin sitten sen jälkeen mä varmaan niin kun näen itseni, jos mä vaan suinkin oon niin kun lähellä sitä oikeaa kohtaa. Ja olenkin ihan siinä vieressä ja sitten vähän matkaa kävelin, menin yhden purumon viereen, niin sitten näin itteni siellä kuvassa. Ja siinä olisi ehkä sitten mennyt semmoinen puolisen tuntia. No ei siinä ollut puolisen, no sanotaan, että 15 minuuttia, 20 minuuttia, mutta vielä oli akku jäljellä ja sitten tajusin, että se on tosi vierisessä puussa ja kattelin, siellähän se oli onneksi semmoinen aika niin kuin, ei hirveän tuuhea, eikä ollut kuusi, niin kuin tuossa otsikossa tai tuossa tikkerissä lukee, vaan mänty, mutta se kuusi nyt sopi tähän paremmin. No sitten mä sitä heiluttelin sitä mäntyä ja ei se oikein niistä normiheiluttelua, sitten kun mä omalla kropalla, kun tässä tuo massaa kumminkin on reilu 100 kiloa, vähän päällekin, niin sitten se sieltä irtosi ja mä tajusin siitä ohjaamista, nyt se tulee sieltä niin ja laitoin käden vanha pesäpalloilija ja sain napattua sen kopterin sitten kiinni siihen käteen ja kyllä oli onnellinen olo sen jälkeen, mutta kaikenlaista sitä kuvauksessa sattuu ja tässä nyt yksi kertomus sitten siitä, että mitä voi sattua. Jos Kaara TVn arvosisällön jäsenalueen koeajot ja vertailut ja minkä ostaisin videot, uutisvideot, ensifiilisvideot ja ensikoeajovideot kiinnostaa, niin tuu ihmeessä mukaan sinne, niin sinne tulee useampi uusi video viikossa ja sitä tarinaa pääset sitten seuraamaan ja mä aina otan koeajon alussa niin vähän fiilistä, että miltä se tuntuu ja sitten tulee varsinainen koeajorappari ja noita vertailuja nyt tein tuossa pari vertailua, jossa on 320i ja Volvo S60B5. Molemmat nelivetoja ja sitten tein vielä tämmöisen kolmen auton vertailu, joka nyt tulee kyllä olemaan sitten Kaara TV-jäsenalueella harvinaisempi homma, koska ne pari vertailut on niin kuin helpompi tehdä näin pienillä resursseilla, jossa on sitten me, myself and I, eli teen itse toimitustyön ja tuotan ne videot ja kuvaan ja leikkaan, että koko paketti niin kuin menee meikäläisen käsien lävitse. Ja mä uskon, että se niin kuin laatu, toki tietysti aina välillä vähän kokeilee erilaisia ja on tullut hyvää palautetta, kun tein muun muassa Mercedes GLP-videossa, niin vähän toisella tavalla, vähän sille perinteisemmällä tavalla, mutta aika paljon mä käytän sitä, että kamera on mukana siinä, kun mä tutkin autoa paikallaan ja seuraa. Ja mä käyn välillä itseäni välillä autoa, musta se on kiva tapa, tykkään itse katsoa sellaista. Ja ei siitä hirveästi ole tullut niin kuin negatiivista palautetta jäsenalueella, niin uskon, että se on niin kuin hyvä. Ja se on toki tietysti jonkun verran nopeampi, kun se et siirtelee kameraa ja leikkaa jokaisen saumaan ja näin. Toki tietysti sitten YouTuben puolella on tullut jonkun verran kommentti, että voisi olla vähän hiotumpaa. Mutta tämä on tyylinen valinta ja myös sitten se, että se laatu mun mielestä tulee myös määrästä, että kun tekee paljon, niin koko aika oppii ja koko aika tekee. Vaikka mä nyt pari vuotta kohta on tehnyt, niin aina kumminkin oppii, kun tekee. Ja oppi taas tänään, kun meni se sinne kuuseen lainausmerkeissä, eli siis mäntyyn tämä kopteri, että taas kerran muista se, että
ensinnäkin tarkistat, ettei ole sporttimuode päällä, kun peruuttelet. Ja sitten se, että kato, että jos siellä on joku korkeampi puu, niin siihen se osuu, jos et saa riittävän korkealla sen kopterin kanssa. Mut juu, tervetuloa sinne jäsenalueelle. Toivottavasti tulet seuraamaan tätä karateen uutta tarinaa sinne niin ja katsoa kaikkia koeajoja ja vertailuja ja vanhoja ohjelmia ja uutisvideoita ja niin poispäin. Toivottavasti nähdään siellä. Morjens, morjens.